täytyisi katsoa sitä, mitä tarkoitetaan sanoilla, eikä pelkästään sitä sanaa. Tai ensinnäkin ihan super järkyttävää, että mä oon tällaisessa tilassa, missä valkoinen ihminen niin kuin ruskean ihmisen vieressä 2 kertaa käyttää tätä äänsanaa niin kuin ihan tahalleen. Niin tämä on musta ensinnäkin todella todella epäsensitiivinen ja turvaton tila tällä hetkellä. Että on tosi ikävää, että mä oon tässä tilassa, joudun tähän keskusteluun tällä tavalla. Mitä on ne sitten teidän teot? Mä haluaisin myöskin tietää, että jatkuvasti kritisoidaan intersektionaalista feminismiä tai meitä, jotka tekee antirasistista työtä ja meitä syytetään cancel-kulttuurista tai jostain muista asioista. Mutta mitä on ne sitten teidän teot? Miesten ongelmia, miesten syrjäytymistä tai muuta nälänhätää. Missä on ne teidän teot? No mä olin esimerkiksi viime perjantaina, käytin koko illan ajoin Tampereella, olin siellä nenäpäivässä. Joka on myös ongelmallinen kyllä. Hyvinkin kärsimyskuvastoa ylläpitävää. Etkö säkin nyt tässä juuri tietämättä paljonkaan siitä, mitä mä oon tehnyt, mitä mä oon puhunut, mitä mä oon kirjoittanut. Sä automaattisesti oletit, että mä oon tämän kauheata vanhaa valkoista patriarkkaa, joka vaan edistää rotusta.